Playoff-päivä ja ottelu Flames Jets takana. Jetsin voittoon 8-1 ja haastattelussa maalivahti Veeti The Wall Weeding. Miten sun mielestä meni tää peli? No, mun mielestä pelas erittäin hyvin ja kyllä mullakin oli pari hyvää koppia siinä. Kokonaisuudessaan hyvin pelattiin. Miten te meinaatte jatkaa tästä? 2 peliä vielä jäljellä ja mikä on teidän tavoite tänään? No, pelataan samalla tavalla kuin äsken, että tehdään paljon maaleja ja puolustetaan hyvin. Miltäs toi peli näytti maalivahdin näkökannalta tuolla? Oli aika tasasta alussa, mutta mitä sit tapahtui? No, en mä tiedä. Me tehtiin siihen pari maalia, niin vastustaja selkäranka katkesi. No niin. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä jatkoon. Kiitos.